ostosvideo laivajutuista. Ja mä aloitan vaikka ensin kaikin muilla jutuilla ja sit siirryn herkkuihin. Elikkä mä ostin tämän undulaattipehmon. Ja sen tekee, se ääntelee, kun se sitä painaa. Mä heräsin vasta äsken, että mulla ei oikein luistanut aivot vielä. Anyway, niin se... Mä vähän harmittaa, kun tää ei pidä samaista tätä kuin undulaatit, koska mulla on ollut undulaatteja ja ne ei todellakaan laulanut tolleen. Mutta sen ostin tämmösen undulaatin. Ja sitten mä ostin myös tämmösen undulaatin. Ja tää on tämmönen kans, että se Ja tää on vähän saman värinen kuin mulla oli mun Regina undulaattia. Tää on vähän saman värinen kuin mun Robin oli, niin ostin lähinnä sitä varten nämä molemmat. Ostin tämmösen pehmon. Ja tää oli ainut näitä koiria siellä. Ja mä miettisin, että pitäisikö mun ostaa se vai ei. Ja sit mä päätin, että kyllä mä sen ostan. Joo, elikkä tämmösen mä ostin. Sitten mä ostin myös tämmösen. Ja tämmösen. Uuden kotelon mun silmälaselle, koska mun vanha oli niin järjettömän huonossa kunnossa.